kirjoittajat, niin miten he suhtautuivat tähän niin kuin teokseen sen taustatöiden aikana tai sitten sen herättämään keskusteluun nyt sen jälkeen, kun se on julkaistu? En osaa sanoa niin laajasti esimerkiksi tilallisten kohdalta, miten se jälkireaktio on, koska mä uskon, että tämä informaatio tietenkin, että ei se ole niin positiivista, eikä tämä ole kirja, niin kuin, tässä ei tuoda esille mitään iloista tavallaan tilanteita tästä kohtaan, että hei, että siellä kohdeltiin näitä sikoja hyvin, koska tavallaan se olosuhteet, missä ne on, ei ole eläimille niin luonnonmukaisia. Mikä se kysymys oli? Yes. Ja mulla oli siis tosi hyvä positiivinen kokemus. Suomen yksi suurimmista lihatalojen niin vastuullisuusasiantuntijoista tuli meidän Helsingin just samankaltaiseen tapahtumaan keskustelemaan. Hän osti kirjat, otti siihen nimmarin, ja hän kertoi, että hän antaa ne hänen johtoportaalin luettavaksi. Ei sen takia, että sellainen, että hei, tämä on se, mitä meidän pitäisi tehdä, koska kyseessä on niin kuin lihaa tuottava taho, vaan se, että mitä keskustelua tässä käydään. Eli mun mielestä on aivan loistavaa, ja meillä on vaikkapa, meillä on hyvät keskusteluyhteydet vaikka Valjoon, että me keskustellaan heidän kanssa, mietitään jotain yhteistyökuvioita siinä mielessä, että kun Valjolla on kasvipohjasta, siellä on aivan superhyviä kaurapohjaisia tuotteita, niin mä olen itse semmoinen, että mä en näe jotenkin asiaa mustavalkoisesti, että nämä pahat yritykset eivät tule muuttumaan, vaan mä uskon, että kun me kuluttajat vaaditaan ja kun tästä asiasta puhutaan, niin yritykset kyllä muuttuu. Että, aika hyvin yksi Aalto-yliopiston professoreista on sanonut, että tyhmäkin yritys muuttuu, kun asiakkaat katoavat. Eli niin se on väistämätöntä. Joo, kyllähän ne niin kun, yritykset kuitenkin elää siitä asiakkaiden rahasta ja tuesta, niin siinä ei ole oikein vaihtoehtoja sitten enää. Mutta nämä tarinat tosiaan on aika raskaita, mitä tässä kirjassa on, niin kuin just sanoitkin, niin oliko niiden kuuleminen myöskin raskasta? Ja iskeekö sinulle ikinä epätoivo tavallaan näiden teemojen äärellä? Ja jos iskee, niin miten sä käsittelet niitä ikäviä tunteita? Mä vastaan ekana tuohon toiseen, koska tosi moni, ketkä tekee työtä tämän parissa, tai on vaikka on tullut ihmisiä, jotka on sanonut, että hei, mä jätin ihan pois 80-luvulla, että milloin tämä asia muuttuu, miksi tämä on näin hidasta. Ja mä tiedän, että monella on semmoista, että miksi kaikki muuttuu niin hitaasti, mutta mä taas pidän tätä hidasta muutosta ainoana keinona, mikä tässä voi tapahtua. Ei ole mahdollista, että jotenkin kun 2000-luvun alussa nostettiin yhä enemmän eläinten oikeuksia, niin 5 vuoden päästä kaikki luopuisi lihasta. Ei se ole mitenkään mahdollista, tai kaikki on välttämättä edes sitä mieltä. Niin mun sama homma on myös turkistarhauksen kohdalla, että me vieläkin nähdään, että eduskunnassa keskustellaan siitä, onko eläinten pitäminen tämän kokoisessa, niin kuin pöydän kokoisessa häkissä okei. Jotkut on sitä mieltä, että tietenkin se on okei, koska suomalaiset tekevät sen. Että meillä on vieläkin tällaista keskustelua. Mutta mä uskon, että 10 vuoden päästä turkistarhauksen tilanne on eri. Ja mä uskon, että 30-40 vuoden päästä me nähdään vaikka broilerikasvatus tai sikojen kohtelu tai teollistaminen tosi eri tavalla. Ja siksi mä oon itse tosi luottavainen, että kaikki pieni muutos on tosi hyvä. Ja kun sä kysyit siitä, että oliko tämä raskasta mulle, niin rehellisesti joo, mutta vaan sen takia, koska kun mä kuuntelin näiden ihmisten kokemuksia, jotka työskentelee näillä, niin mä näin, että kuinka paljon kipuilua heillä oli. Ja sitä, että tämä oli ensimmäisiä kertoja, kun he pääsivät niin kuin puhumaan niin kuin tuntiputkea vaan avoimesti, antaa palaa vaan, että minä en tuomitse. Ja siellä oli myös semmoista, että vaikka eläintenhoitaja, joka niin kuin, tuolla niin, Länsi-Suomen puolella, että hän sanoi, että hän ei enää tunnista, että mikä on eläinten kaltoinkohtelua ja mikä ei. Että hän sanoi, että hänellä oli tosi selkeää, se oli mustavalkoista, että tämä on väärin, tämä on oikein. Ja hän ei itse tee sitä, että hän ei lyö lehmiä, vaikka hänelle sanotaan, että nyt tämä ei liiku, niin hän palaa vaan. Mutta hän on sellainen, että tästä on tullut niin normi, että mä en enää tunnista. Ja sitten tämä Alisa, joka työskenteli, hänen tarinaan tässä mennään vähän
syvemmin tässä kirjassa, niin Alisa työskenteli Suomen suurimmalla emakkosikalatilalla, jossa 5% kaikista Suomen possuista syntyy, mikä on siis, siellä voi olla tälläkin hetkellä 20 000 porsasta. Ja mä kävin siellä tilalla, niin se oli tosi kiinnostava, koska mä pääsin haastattelemaan tätä tilallista, joka pyörittää tätä, ja myös sitä työntekijää, joka tekee sen arjen työn. Nämä oli ihan kaksi eri maailmaa. Aivan täysin eri. Se mitä siellä oli, tämä oli Atrian tila, se mitä siellä luki mainoksena niin kuin seinällä, että kaikilla possuilla on luonnonvaloa, kaikki porsaat voivat hyvin. Ja sitten mä näen, että tossa on niin kuin emakkoporsas tämmöisen 2 pöydän kokoisessa häkissä. Ja samaan aikaan siellä ei tule todellakaan luonnonvaloa, koska puolet ikkunoista on laitettu peittumaalillaan pumpeen ja toinen puoli on sellainen, että jos tässä meidän kohdalla olisi ikkunat, niin sikala alkaa vasta tuolla pöydän päässä, eihän sinne tule edes mitään. Ja työntekijä puhuu siitä, että siellä kautoin kohdeltiin eläimiä ja hän itki itsensä puneen. Niin nämä on tosi epämiellyttäviä asioita ja nämä on sellaisia asioita, mitä kukaan meistä ei varmasti haluaisi miettiä. Mutta näiden ihmisten kokemus on aito, näiden eläinten kokemus on aito ja se tapahtuu nytkin. Niin ehkä sen faktan kanssa on välillä vähän vaikea, että me voidaan tässä kahvetella ja juoda vissyvettä ja syödä kakkua tämän jälkeen, mutta sitten samaan aikaan Suomessa on miljoonia eläimiä, jotka eivät voi hyvin. Ja mä ehkä avaan vielä ennen kuin mä annan mikin takaisin, että minkä takia mä puhun siitä, että eläimet eivät voi hyvin. Mä en väitä, että Suomen tilalliset olisivat pahoja ihmisiä, en missään nimessä, tai ne työntekijät olisi. Mutta siinä kun on kiire, siinä kun on satoja tai tuhansia eläimiä, joista pitää niin kuin huoltaa ja varmistaa, että siellä ei kukaan näy nälkään tai mitä tahansa vaikka sikatilalla voi tapahtua, niin siinä väistämättä, kun sut on vielä opetettu, että lyö vaan, niin päästään nopeammin, siinä tapahtuu sitä. Mutta se isoin ongelma ei ole mikään semmoinen, että eläimiä lyötäisiin. Tämä on aika hassu asia sanoa, että se lyöminen, jos fyysinen väkivalta ei ole missään nimessä suurin, koska ne eläimet ne joutuu elämään sellaisissa olosuhteissa, joka on niille tosi epäluontevaa. Esimerkiksi me tiedetään, että turkistarhalle ne eläimet kärsii häiriökäyttäytymisestä. Ne pyörii edes takaisin, että saattaa purra toisiaan, sitä tapahtuu. Ja me nähdään näitä samankaltaisia vaikka lehdillä. Että mulle yksi karjavastaava, hän kertoo, että joo, meillekin nähdään tätä häiriökäyttäytymistä. Hän ihan suoraan sanoi, että se on väistämätöntä, koska ne lehmät elää, jos ne elää sisällä, niin ne elää suht virikkeettömässä ympäristössä. Ja niitä on tosi paljon, se hierarkian rakentaminen on vähän haastavaa. Niin ne lehmillä tapahtuu sellaista, että ne painaa turvallansa jonkinlaista pintaa päin. Tai ne saattaa, toinen karjanhoitaja laittaa mulle semmoista, että ne tekee kielellä tämmöistä, niin ne pyöräyttävää kieltä. Koska ne haluaisi olla, niin kuin, ne on tottuneet laitumella, ne nappaa sen ruokatupon näin ja pistää suuhun. Mutta se ruoka on niin kuin tarpeeksi pureskeltu siellä. Eli se tulee siinä niin kuin nurmen muodossa tai väkirehun muodossa. Ja sitten siitä tulee sellaista, että aivot ei oikein ymmärrä, mitä tapahtuu. Ja sikatuotannossa ne sieltä elää, se on vaan niin tuosta kulmasta muhun asti ja tuohon pylvälle asti tämmöinen niin neliö, missä asuu sitten niin kuin noin 10 sikaa. Ja ne kasvaa ja kasvaa ja kasvaa ja se tilan määrä vähenee. Tutkitusti noin puolella Suomen sijoilla on hännänpurentaa. Se johtuu siitä, että siellä on häiriökäyttäytymistä. Eli nämä on ne niin kuin suurimmat ongelmat. Tämmöiset niin kuin jatkuva, psyykkeellinen niin kuin virikkeettömyys johtaa siihen, että tulee sitä häiriökäyttäytymistä. Niin siksi halusin vaan alleviivata, että ne niin kuin, koska monet ajattelevat, että mä vihaisin tilallisia tai jotain. Mulla ei ole minkäänlaista tämmöistä fiilistä. Mä ilomielin niin haastattelen ja keskustelen kaikkien kanssa. Joo, kyllä mä itsekin törmään aina välillä tuohon, että miksi sinä vihaat suomalaisia maataloustuottajia, ja se ei tosiaan pidä paikkaansa, vaan päinvastoin. Mä ja varmasti säkin toivoisit heille niin kuin parempaa toimeentuloa ja parempaa niin kuin hyvinvointia ja ehkä myös semmoista tuettua, ohjattua siirtymää niin kuin kohti kasvipainotteisempaa tuotantoa, että ei tarvitsisi olla sitä eläintuotantoa. Tosi hyvä, kun nostit esille, koska mä haastattelin tähän myös niin kuin Melan työntekijöille, ne jotka vastaa myös niin kuin,
maatalousyrittäjän sekä niin kuin eläköitymiskysymyksistä sekä myös siitä, minkälainen mielenterveystilanne siellä on. Ja me varmasti luetaan, etenkin jos lukee maaseudun tulevaisuutta, että miten huonossa jamassa meidän Suomen viljelijät on. Me tiedetään, että kauppa vetää niin kuin aivan järkyttäviä marginaaleja, että mitä vaikka ruisleivästä jäi käteen tilalliselle yrittäjälle, on tosi vähän. Ja samaan aikaan on 100 lehmää, jotka vaatii jatkuvasti hoitoa. Samaan aikaan tulee vaatimuksia niin kuin vaikka EU:sta tai niin kuin ympäristöliittoon. Tietenkin se on hyvä asia, mutta me tiedetään, että ihmisellä on resurssit, mitä niin kuin kestää, ja sitten kun se menee yli, miten sitä jaksaa. Samaan aikaan on liian vähän rahaa kaupasta, niin siksi mun mielestä ehdottomasti, että se mitä niin kuin itse puhun, on se, että mä toivoisin, että me tuetaan tilallisia taloudellisesti siirtymään kohti kasvupainotteista. Mä en toivo kenellekään konkurssia, hei, vaihda alaa, en missään nimessä, vaan sitä, että häntä tuetaan. Samalla tavalla kuin turkisyrittäjä haluaisin, että tuettaisiin, on se, että annetaan taloudellista tukea. Kyllä. Sä äsken tuossa jo vähän viittasit semmoisiin tulevaisuuden ehkä näkymiin, eli turkistarhausta ehkä 10 vuoden päästä voitaisiin katsella jo silleen taaksepäin. Mutta miten muuten sä näet Suomen ruokajärjestelmän esimerkiksi 20 vuoden kuluttua? Kuinka merkittävästi eläintuotanto voisi niin kuin tässä ajassa realistisesti vähentyä? Mä reiluuden nimissä, mä en ikinä väittäisi jotenkin, että vain eläintuotannossa löytyy ongelmia. Ja mä haluan sanoa, että 20 vuoden päästä meillä ei välttämättä ole tämän hetken arjen asioita, kuten suklaa, kahvi, banaani. Ja nämä johtuu siitä, että se ruokajärjestelmä on järjestetty niin, että jos iskee banaaniviljelmiin, niin kuin tällä hetkellä on tietynlainen niin kuin tauti, ja meillä on vain aika niin kuin muutamia banaanilajeja, jotka selviää sen, niin jos ne ei selviä tätä tautia, meillä ei ole banaaneja. Ja tällä hetkellä Fazer kehittää kaakaotonta suklaata, eli suklaaton suklaa, koska kaakaon hinta on ihan älyttömän korkealla. Me tiedetään, että kun Fazerin sinne maksaa 5 varmaan tällä hetkellä, niin se ei ole kestävää. Kuka ei halua enää ostaa suklaata, mitä Fazer tekee. Sen takia sitä kehitetään niin kuin suomalaisesta niin kuin ruisviljelijöiden tuella. Ja mitä tulee lihaan, niin tällä hetkellä se siirtymä on ensin punaisesta lihasta broileriin, broilerista kalaan, kalasta kasvipohjaiseen. Mutta me nähdään jo nyt, että pelkästään ravitsemussuositusten avulla, siitä, että me puhutaan, hei, mikä meidän terveydelle niin hyödyksi ja ei pahaksi, niin me ollaan nähty laskua leikkeleiden niin syömisessä. Ja mä uskon, että kun tämä terveysnäkökulma voimistuu ja me otetaan huomioon se paremmin, niin mä uskon, että meidän kulutus lähtee laskemaan tosi voimakkaasti. Ja jos otetaan vielä tämä, mistä me keskusteltiin, että tilallisia tuetaan siirtymään, niin sitten mä uskon, että se on näin ihmishistorian kohdalta tosi nopea siirtymä. Ja joku on haastanut mua varmasti, että onko tämä realistista, onko meidän mahdollista muuttaa jotenkin meidän järjestelmä, mitä meillä on ollut koko läpi historian. Niin tässä kirjassa mainittu 1960-luku, niin sen alussa kukaan ei syönyt broileria. Suomessa ei myyty broileria, koska se tuotiin vasta silloin. Sitä alettiin markkinoimaan vasta 1960-luvulla, 70-luvulla. Ja nyt sitä syödään eniten proteiinin muodossa. Eli ruokamurrosta tapahtuu. Ja meillä tapahtui se, että muutama yritys päätti, että Suomesta tehdään broilerikansaa ja he onnistuivat. Se on yksi parhaimmista markkinoinnin keinoista, mitä on ikinä tehty, on saatu suomalaiset syömään broileria. Niin mä uskon, että ruokamurros on mahdollinen ja se on myös väistämätön. Joo, nythän meillä tuotetaan sitä broileria niin paljon, että sitä viedään ulkomaillekin. Että tavallaan jotenkin ainakin itse ajattelen, että ehkä meillä voisi olla jotain muitakin vientiartikkeleita kuin broileri tai sika, jota myöskin viedään aika merkittäviä määriä esimerkiksi Kiinaan. Niin Suomessa kuitenkin kasvatetaan tälläkin hetkellä tosi paljon esimerkiksi palkokasveja, mutta valtaosa menee rehuksi. Eli tässä olisi aika suuria mahdollisuuksia myöskin, ja samoin elintarviketeollisuus kehittää koko ajan lisää näistä palkokasveistakin. Ja myöskin esimerkiksi nurmeahan tällä hetkellä tutkitaan niin, että saisiko siitä proteiinia ehkä jossain kohtaa lopputuotteena myös ihmisten käyttöön. Kyllä.
kutsuu tähän jotain kommentoimaan? Joo, se oli Valion ja Luonnonvarakeskuksen projekti, eli miten nurmesta saadaan proteiini esimerkiksi lemmikkiruuaksi tai myös ihmisruuaksi, koska tässä on potentiaalia ja me ollaan nurmimaa, niin miksipä ei, sanon minä. Ja ehkä itse suhtaudun siihen, että vaikka meillä on solulihaa tulossa pikkuhiljaa tänne näin, meillä on soleiini-niminen proteiini, mikä tehdään ilmasta ja niin sähköstä, kuulostaa niin aivan siis skifiltä, mutta se oli Vantaalla tehdas ja sitä just tarjottu Fazer ja tämä proteiinitehdas tarjoili jo sitä ulkomailla, koska EU:ssa ei saa sitä vielä myydä. Mutta saman aikaan mä pidän sekä niin kuin näitä teknologiaa, sellaisia sykähdyksiä sekä maailman parhaana keksintönä että maailman tyhmimpänä. Ja mä avaan sen ehkä siksi, koska me ollaan yleensä tosi teknologiaoptimisteja. Me ajatellaan, että kyllä joku viisas ihminen tämän ongelman ratkaisee. Mutta se ratkaisu on myös meidän käsissä, eli me kuluttajat, meidän pitää kuluttaa niitä jo saatavilla olevia, vaikkapa kasvipohjaisia maitoja. Maistaa vaikka Eloveenan kauramaitoa. Maistuuko? No ei maistu, kokeillaan toista sitten. Tai olisi kyse vaikka proteiinista, niin kuin sä sanoit, kaura, ohra, aivan loistavia proteiineja, kun meillä on hernepohjaisia, härkäpapu, löytyy vaikka mitä. Ja samalla pystyy tukemaan suomalaisia yrittäjiä, ilmastoa, eläimiä ja omaa terveyttä. Se on jättipotti, mitä me ehkä usein unohdetaan, että meillä on jo tämä niin kuin lottovoitto tässä meidän kädessä. Ja meidän pitää muuttaa vaan se meidän totuttu kauppakierros, mikä on makaroni, kerma, jauheliha, karkki ja kotiin. Et pitää vähän kaupassa katsoa vähän uudet lasit päälle, että mitä sieltä löytyy. Niin ja nykyään aika monessa kaupassa ne tuotteet löytyy kyllä itse asiassa siitä ihan vierestä. Et ei välttämättä edes tarvitse muuttaa sitä, vaan voi mennä siihen jauhelihahyllylle ja ottaakin siitä sen viereisen tuotteen. Kyllä. Joo, kyllä. Onko sulle aina itsestään selvää, että sä tulet tekemään töitä eläinten oikeuksien edistämiseksi? Vai miten niin lopulta, niin kuin sä oot nyt päätynyt, että teillä on Viral Vegans yhteisö ja aktivisti eläinoikeusjärjestö, niin miten tähän on päädytty? Mä aina sanon, että ennen mä rakastin pepperonia ja nykyään mä rakastan eläimiä. Ja kun se on mulle vähän sellainen, että se ei saman aikaan ihan täysin voi olla totta. Ja ei missään nimessä ollut selvää. Että mä aina olin niin kuin Big Macien, Maccarin suuri ystävä, pepperoni, pizza, mozzarella pizza, kaikki maistui. Ultramanni oli mun lempijuusto. Ja silloin kun mä olin tässä siirtymävaiheessa, että mä olin jättänyt lihan pois, se oli mulle aika helppo, kun on niin paljon eri vaihtoehtoja. Mä olin sellainen, että en jää kaipaa mitään. Niin kun, ja sitten mä ostin vielä oivariini ja mä ostin mun lemppari mozzarella pizzan. Ja sitten mä kävelin kotiin mun kumppanin kanssa ja sitten mä sellainen, että vitsi, onks tää väärin, että mä ostan näitä? Ja mä toivoin sitä, että hän sanoi, no kunhan sä teet vähäsen vaan, niin ei se haittaa. Ja hän on sellainen ihminen, jolla on sellainen, että jos täällä on niin kuin negatiivisia asioita eläimille, minä en halua tukea tota. Niin hän sanoi mulle vaan suoraan, on. Ja kumppanille pystyy sanomaan näin rehellisesti tai ystävälle tai jossain yleisesti rehellinen tai niin kuin suoraan, niin se vaikutti muuhun. Mä olin sellainen, että no, en mä tästä pysty kierskelemään mitenkään ulos ja mä jätin nekin pois. Että kyllä me kaikki tarvitaan vähän apua. Se voi olla kumppani, se voi olla jotkut videot, se voi olla joku kokkauskirja tai vaikkapa S-ryhmän yhteishyvä, niin siellä on aivan valtavasti kasvipohjaisia reseptejä. Sen siirtyminen ei tarvitse olla mitenkään semmoista, että tänään minä jätän kaiken. Ei siinä ole mitään niin kuin tarvetta tehdä sitä, jos ei se tunnu omalta. Et mä aina sanon, jos kiinnostaa tehdä se muutos, niin se kannattaa tehdä kestävästi. Eli sen pitää näyttää sulta. Oli se 1 viikko, 1 kuukausi, 1 vuosi, 10 vuotta. Semmoinen, että sä tiedät, että tämä on mulle tärkeä, mä teen tämän muutoksen. Että mä en tule kenenkään teidän jääkaapilla tarkistamaan, että mitä sieltä löytyy, koska se on kaikkien meidän oma asia, mutta kaikkien myös meidän vastuulla. Se on se tosi tärkeää. Tosi hyvin sanottu, kyllä. Nyt kun sä oot kiertänyt ympäri Suomea puhumassa tästä kirjasta ja näistä teemoista ja lisäksi Viral Vegans podcastiakin on kohta 100 jaksoa tehty, niin varmaan kuitenkin kohtaat jonkun verran semmoisia vastustusreaktioita näihin teemoihin, niin mitkä on semmoisia suurimpia ehkä, mitä tulee kohdattua? Ehkä ne on semmoisia ruokamyyntejä, jotenkin, että Suomessa valvotaan tarkkaan. Ja nyt mä vaikka
mä uskon, että moni meistä on seurannut vaikka Marttaliiton keskustelua, että Marttaliiton hallitus päätti, että hei, että me halutaan suosia meidän oman tämmöisen koko Suomen kattavan tai heidän pääorganisaation tapahtumissa Kasvipohjasta ja ne kaikki paikallisjärjestöjä niin kuin haastaa mukaan tähän, ei mikään pakko. Niin me nähtiin muun muassa Iltalehdessä on Ulla Ahvelsin, aika tunnettu kolumnisti taitaa olla, niin hän kirjoitti, että kyllä Suomessa seurataan ja Suomessa on tosi tarkkaa, että eläimet eivät voisi olla hyvin, koska meillä on tarkistaa, että meillä on tiukka laki, mutta todellisuudessa siis meillä tapahtuu sellaisia tarkastuskäyntejä, joita on muutama 100 vuodessa, ja tietenkin siellä paikalla käy eläinlääkärit, mutta ne eläinlääkärit työllistyy sen tilan kautta. Eli niillä vaikka maksetaan, että hei, sinä käy täällä, niin eläinlääkärit puhuu, että toki he sanovat, mutta välillä se on sellaista, no miksi helkutissa sä sanoit tämän mulle, että mulla on jo kiire, mulla on rahaa panostaa tähän, että tämä eläin voisi hyvin. Eikä täällä jälleen kerran tule mistään, että se toinen henkilö olisi paha. Mutta ne tuotannon realiteetit on niitä, että mun on pakko tuottaa lihaa ja mun on pakko saada siitä rahaa. Oli se niin kuin keino mikä hyvänsä, kunhan se pysyy Suomen eläinsuojelun tai eläinten hyvinvointilain piirissä. Ja siinä nojataan ehkä siihen käsitykseen, että se eläinten hyvinvointilaki on sellainen, että niille taataan hyvä elämä. Mutta eläinten hyvinvointilaki takaa sen, että eläimille voi tehdä tiettyjä toimenpiteitä ja tuottaa lihaa, ja se on laillista. Eli nämä mun mainitsemat kastrointi, kaikki teurastusmetodit, mitä Suomessa on, ne on laillisia. Ei ne ole eläimille hyvinvointia tuottavia. Ne on sitä lihatuotantoa sallivia ja niin kuin mahdollistavia, mutta meillä ei ole mitään semmoista Suomen kattavaa järjestelmää, missä vahditaan eläinten hyvinvointia. Meillä on olemassa yritysten omia perustamia hyvinvointia ja semmoisia, niitä ei saa kutsua hyvinvointiin niin kuin järjestelmiksi, koska ne on niin kuin terveyttä seuraavia, niin kuin vaikka Naseva, niin kuin nautojen terveyttä seuraavia. Mutta tähän seuraavaan kirjaan tulee just yksi Suomen johtavimmista eläintilojen tarkistajista, joka sanoo, että no sieltä, jos sieltä tulee huono tulos, niin valion tyyppi soittaa ja sanoo, että voisiko tätä vähän nostaa, että me tarvitaan tämä. Että kun alalla tämä on jo normi, että mitä se tarkistaa ja sitten voi tehdä, jos sieltä tulee kovaa painetta. Tai sitten siellä tapahtuu sitä, että hän sanoo, että Suomessa on vähän niin kuin 2 erilaista näkökantaa. Toiset miettii, että hyvinvointi on terveyttä, eli tarkoittaa, oletko sinä kipeä, onko sinulla nivelongelmia, tuotatko normimäärä maitoa. Ja sitten on hyvinvointinäkökulma, jotka ottaa sen kokonaisuuden huomioon, eli psyyke, luonnollisten tarpeiden mahdollistaminen, kaikki tämmöinen, mitä me ei niin kuin nähdä. Kun me juodaan maitoa, ei me tiedetä, voiko se eläin hyvin, koska lehmän pitää joutua aikamoiseen ylistressiin ja sattua tosi pahasti silloin, kun se maito, niin kuin hänestä ei enää saa maitoa irti. Että se yksi eläintenhoitaja sanoi, että minua harmittaa, että lehmät kestävät näin paljon ennen kuin he stoppaavat sen tuotannon. Valitettavasti sitä ei näy myöskään lihassa, eli me emme voi taata sitä, että se eläin on voinut hyvin, ellei me olla vaikkapa itse tehty sitä. Ja siinä vaiheessa, kun sä itse lähetät jonkun eläimen teurastamolle, niin siinä rupeaa vähän miettimään, että no, haluanko minä tehdä tätä. Joo, tuostakin minulla on itse asiassa hyvin henkilökohtainen kokemus. Meillä oli muutama vuosi sitten naapureiden kanssa yhteisiä kanoja, ja mä olin aina ajatellut, että kun mä syön lihaa, niin mä haluan syödä semmoista lihaa, että tiedän, että missä ja miten se on kasvanut. Ja sitten kun tuli se hetki, että ne kanat teurastettiin, niin mulla oli ne meidän kanat 2 vuotta pakastimessa, koska mä en voinut syödä niitä. Enkä mä en voinut myöskään osallistua siihen teurastukseen, että se oli niinku, niistä oli tullut lemmikkejä niistä kanoista ja silloin mä aloin tajumaan sen, että en mä voi syödä mitään muitakaan eläimiä. Niin kun, että se oli semmoinen herätys itselle. Tosi hyvä, kun mainitsit, nimittäin mä puhun aika paljon koulussa ja nuoret kysyy multa, että hei, mutta eihän kanat kuole, miksi mä vois syödä kananmunia? No siinä on pieni korjaus, että kaikki muniakanat niin yhden munintakauden jälkeen siinä
Munien Kanalan Kurvaa semmoinen mobiiliteurastamo, ja ne kaikki teurastetaan niin kuin noin 1–1,5-vuotiaina. Ja suurin ongelma kuitenkin ei jälleen kerran ole tämä, vaan suurin ongelma on se, että meillä on ollut villilintu, josta me ollaan jalostettu käytännössä muniakone. Eli tämä villilintu, josta kanat on jalostettu, munii noin 10–15 munaa vuodessa, niin kuin peruslinnut tekee. Mutta munia kanat on jalostettu munimaan lähes joka päivä. Noin 350 munaa on se aika perus. Ja mitä tämä tekee kropalle on se, että niillä tulee paljon ongelmia. Niillä voi tapahtua munajumeja, että muna jää sinne sisälle. Ja niillä myös tapahtuu, että koska munan muniminen vaatii aika paljon kropalta, myös ravinteita, niin niillä on myös sellaisia ihan fyysisiä ongelmia. Ja mun hyvä ystävä pitää kenties maailman pohjoisinta eläinten turvakotia. Eli eläinten turvakotia on sellainen, mihin eläimet menee viettämään niin sanotusti niin kuin seniori-ikään asti ihan, ja kuolee itsekseen, kun kuolee, niitä ei syödä, ja ne sieltä tulee vaikka teurastamon sijasta, ne voidaan ottaa sinne. Niin hänellä on muniakanoja ollut tosi paljon. Ja hän sanoi, että niitä kuolee niin paljon, että hän ei edes päivittää niiden vaikka eläinten kummeille, jotka tukee niiden eläinten elämää, koska niillä on niin huonossa jamassa niiden kroppa. Että me ollaan jalostettu niin sairas lintu, että se lintu ei edes pysy elossa. Joo, se on aika surullista. Nyt ennen kuin pääsetään yleisöääneen, jos jollain on kysymyksiä, niin ehkä nyt viimeisenä, niin mitä sä haluaisit sanoa tälle meidän yleisölle, joka saattaa nyt tällä hetkellä ehkä pohtia, että saako niitä eläimiä syödä? Mä aina sanon, että mulla ei ole mitään semmoista vastausta, että minä tulen kieltämään tai sallimaan tai sanomaan suoraan tohon, vaan mä sanoisin, että jokaisen on mietittävä itse. Että mitä mä tiedän tästä ruoasta, mikä tulee mun lautaselle. Ja jos mä en tiedä mitään, sit on aika selvittää, koska jokaiselle valinnalle me mahdollistetaan joko maailmaa, jossa ne eläimet elää luonnontumisolosuhteissa, tai sellaista, että me tuotetaan vaikka kauraa tuottava viljelijää. Et meidän valinnoille, teidän kaikkien valinnoille on tosi suuri vaikutus. Ja mä sanoisin, että te voitte jokainen ottaa sen valinnan omiin käsinne. Ja aina kun tapahtuu joku muutos, että vaikkapa siinä vaiheessa, kun sinä päätät, että nyt jää liha pois, niin se vaikuttaa väistämättä myös meidän ympäristöön. Joku saattaa tulla kysyä, miksi et sä syö lihaa, ja sitten sä kerrot, että mulla on tämmöiset syyt, ja sitten rupeaa niin toinen henkilö miettimään. Tai jos teillä on niin kuin vaikka suuren pöydän ympärillä perheissä, että sieltä tarjotaan vaikka, hei tänään on testissä kauramaito, niin ihmiset, okei, mä en olekaan päässyt testaamaan tätä. Tällaiset positiiviset testaukset on aina mun mielestä aivan loistavia, että niin kuin, ja avoin mieli, että kauramaito ei tule maistumaan lehmämaidolta, se ei ole mahdollista, mutta se on erilainen. Jotkut tykkää siitä, jotkut tykkää manteli, soijamaito, mitä tahansa löytyy hernepohjasta, että avoimen mieli lähtee testaamaan, niin hyvä tulee. Tosi hyvin sanottu, ja mä aina taas muistutan tuossa kohtaa sitä, että ihmisen makuaisti, sehän on tosi mukautuvainen, eli se voi olla, että se vaatii 5 tai 15 maistelua, ja sit sä totut siihen. Et esimerkiksi mulle kävi itsellä niin silloin joskus, kun jo kauan ennen vegaaniksi siirtymistä, niin mä lopetin kahvin maidon käytön ja aloin käyttämään niin kaura- tai soijamaito. Ensin taisi olla soijamaito ja sitten tuli ehkä mantelimaito ja sitten lopulta kauramaito jyräs Suomeen. Niin sit joku kerta, kun olikin vaan sitä lehmänmaitoa tarjolla, niin se kahvi maistui tosi oudolta. Suorastaan niin kuin semmoiselta, mille navetassa haisee. Et se muutos oli siinä makuaistissa aika nopea ja aika radikaali. Kyllä. Mutta nyt olisiko meillä yleisössä kysymyksiä? No, Runo heti. Mua kiinnostaa, että mikä eläinlaji Suomessa, jos ei kala lasketa, joka kala-allerginen, moniallerginen perhe, niin voi parhaiten, koska mä oon ollut 15 vuotta kasvissyöjä ja en ole enää, koska mulla on Willebrandin-tauti eli verenvuototauti. Ja sitten mä oon linssi, papu ja herneallerginen siitä on Willebrandista johtuen, koska se ferriini on niin alhaalla. Mä oon joutunut palaa-lihaa syömään possua enää 30. Joo, eli kysymys jos se kuuluu, että jos on terveyssyitä, että ei pysty syömään vaikka täysin kasvipohjaisesti ja pitää olla lihaa, niin
mikä eläin voi Suomessa parhaiten ottaa sen huomioon. No mä sanoisin, että vähiten ongelmia sit löytyy niin riistapuolelta. Se tietenkin tarkoittaa myös hinnassa aikamoista korotusta. Yleensä, ellei ole joku hyvä ystävä tai perheenjäsen tai itse tee, niin siinä on, koska eläimet on elänyt luonnollisessa olosuhteessa ja sitten siinä vaiheessa se on vain se kysymys, että saako eläimiä tappaa tai miten se on tapettu tai mitä muita. Mutta mä aina sanon, että jos on terveyssyy, että pitää saada lihaa, niin tietenkin mulla ei ole mitään sellaista, että ei kun sinun tehtävä nyt kuolla, että se olisi ihan absurdia, vaan että kaikki ottaa huomioon tietenkin juuri oman terveyden. No ei ainakaan broileri, se on niin kuin broileri ja kalkkuna voi huonoiten Suomessa, niin todennäköisesti mun vastaus olisi niin kuin sit se riistan jälkeen lehmä. Lammas. Lammas saattaa olla kyllä myös, niitä on vähemmän saatavilla, että mä en tiedä kuinka paljon Lovisen kaupassa on lammasta, mutta siinä saattaa olla myös, mutta Suomessa mä en itse ole niin paljon tutustunut lammastiloihin ja käynyt siellä katsomassa, mä en pysty sanomaan näin verrattuna, mutta lammas tai lehmä on se. Että ne eettiset kysymykset on siellä, mutta mä itse ymmärrän täysin. Tiedätkö vuohesta, koska mä olisin mun lapselle, kun meillä on gluteeniallergia kaikilla, niin mä oon antanut vuohenmaitoa eikä mitään ongelmia. Me käytetäänkö vuohenjuustoa. Ei sitä oikein saatavilla lihaksi. No siis siinä tapahtuu. Joo. No sä voit vastata vaikka. Eli kysyttiin niinku vuohen ja vuohenmaidosta. Joo, vuohiahan kasvatetaan Suomessa nimenomaan sen maidon takia ja sen juuston takia, eli lihalle ei ole kysyntää, niin sen takia tosi usein käy niin, että ne kilit tapetaan heti sitten syntymän jälkeen, eli sekin on aika raakaa peliä, että saadaan sitä maitoa. Mutta mä kans kyllä näen, että lammas on varmasti niin kuin Suomen olosuhteissa niin kuin tosi niin kuin eettinen vaihtoehto, että mä oon muutamilla lammastiloilla käynyt ja siellähän ne kyllä pääsee aika hyvin ulkoilemaan ja niin kuin olemaan siinä laumassa. Ja näin, ja mun oma vastaus tuommoiseen kysymykseen olisi kyllä se, että rekosta niin kuin lähitilojen niin kuin lihaa, ja yleensähän sitten myös näillä lähitiloilla pääsee käymään katsomaan niitä olosuhteita ja muuta, että se on ehkä se. Joo, mä lisään tähän, että mä itse en pysty seisoa sen takana tavallaan, että kun ostaa vaikka lähitilalta, niin tietää, että ne eläimet voi hyvin. Se olisi vähän sama, kun mä tiedän, että mun naapurilla on koira, niin mä tiedän, että se koira voi hyvin. Et se ei ole niin simppeli, mutta mä ymmärrän, että on se parempi, kun ostaa Atrian nimettömältä joltain tilalta. Mä saan siitä kiinni ja mä oon itse käynyt niin kuin lammastilalla, jossa mä en edes pystynyt hengittämään, että se oli niin huonossa jamassa. Et se ei ole tavallaan niin simppeli, mutta se on oikea suunta, jos etsii jotain muuta vaihtoehtoa broilerille. Tosi hyvä kysymys. Mitä muuta oli? Erjalla oli sitten kysymys. Joo, haluaisin kysyä sun mielipidettä lihan luomutuotannosta. Sä oot puhunut nyt lihan tehotuotannosta. Mä en osaa ajatella Suomen luontoa sellaisena, minä se tunnetaan, ilman että meillä on nurmia, ilman että meillä on tarjan lantaa. Ne kaikki liittyy hyvin tarkasti siihen eläimistöön, hyönteisiin, lintuihin, mitä me koetaan, että kuuluu tähän Suomen luontoon. Ja samoin vaikka lampaat laiduttava nautakarja, niin ne on kyllä meidän tämän luonnon tämänhetkisen, kun me ymmärretään tällä hetkellä Suomen luonnon monimuotoisuus, niin sen kannalta niin nämä eläimet, jotka on olleet täällä satoja vuosia muokanneet tämän maan tällaiseksi meidän kanssa, niin mä näen sen välttämättömänä. Lisäksi on selkeitä tutkimustuloksia siitä, että nurmi on valtavan hyvä hiilensitoja. Et meidän täytyy myös tällaisia asioita tietysti miettiä, että tässä tietysti on taas toisessa päässä sitten eläinten päästöt. Sitten mä tuon vielä sellaisen asian esille, en haikaile 60-luvulle, mutta eläimet on ihmisille rakkaita. Ja mä olen mukana sellaisessa yhdistyksessä, joka haastatteli yhtä näyttelyä varten maatalojen emäntiä vanhoja, että voi sitä itkun määrää, mitkä on itketty, niin kuin pää sitä lehmän lämmintä kylkeä vasten. Ja sillä jaksettu. Että kyllä ne
kotieläimet, ei puhu lemmikkieläimistä, vaan ne tuotantoeläimetkin on olleet ja edelleenkin ne voi olla ihmisille tavattoman rakkaita ja sitä kautta hyvinvoinnin välineitä tai hyvinvointia niin kuin tuottavia. Eli mä haluaisin tietää sun kokemuksia luomutuotannosta. Joo, tosi hyviä näkökulmia. Ja itse asiassa kaikki mä käsittelen ehdottomasti tässä kirjassa Veli kanssa. Ja mä vastaan tuohon jälkimmäiseen, mä en ikinä kiistäisi, että eläimet olisi rakkaita, en ikinä. Ja mä en kiistä sitä, että on itketty ja halattu tai surtu, kun eläintila on lopetettu. Mutta se ei takaa sitä, että se eläin voi hyvin, että se tilallinen välittää siitä, koska se tarvitsee paljon enemmän kuin sen välinpidon. Eli se tarvitsee luonnonmukaista ja lajityypillistä elämää, mitä valitettavasti niin kuin navetasta ei voi yksinään saada. Ja kun kyseessä on lehmä, joka on siis jalostettu, lehmä on jalostettu villihärästä, joka kuoli sukupuuttoon jo satoja vuosia sitten, ja niiden keho ei enää näytä samalta. Eli lehmä tuotti vielä 1500-luvulla noin 500 litraa maitoa, ja nykylehmä tuottaa 10 tonnin. Ja se ei tule vaan siitä tavallaan, se ei hoidu sillä, että hänestä välitetään, vaan se vaatii kropalta niin paljon, että lehmillä on tosi suuria ongelmia. Esimerkiksi lehmien, ja semmoinen kuin Delaval, joka myy niin kuin tilallisille lehmänhoitoon erilaisia tarvikkeita tai mitä tahansa lypsyrobotteja, niin ne puhuu ihan suoraan, että eniten jalostetut rodut, niin kuin Holstein ja Ayrshire, ne vaatii eniten hoitoa. Se on vaan tilastollisesti mitä jalostettu rotu, oli se mopsi, oli se bulldogi tai joku terveempi koira, tai niin kuin lehmien kohdalla myös vaikka Lapin lehmä versus Holstein, niin niillä on suurta eroa. Ja kun vaikka se tilallinen välittää ja hoivaa, niin niiltä eläimiltä ei silti poistu se stressikäyttäytyminen, mistä me puhuttiin. Eli ne kaksi on tavallaan niin eri asiaa, ja ne voi samaan aikaan olla totta. Ja siksi mun mielestä on tosi tärkeää, että me puhutaan myös tilallisten jaksamisesta, koska mä välitän aidosti heistä. Mä haluaisin, että he voisivat tehdä heille tärkeää työtä, eli tuottaa ruokaa. Ja mitä tulee luomuun, niin valitettavasti luomukin on tehotuotantoa ihan siitä vaikka, että Munia-kanalassa, jos on luomu, niin siellä voi olla 3000 kanaa, mikä on mun silmin selkeästi tehotuotantoa, koska kanat ei eläisi tämmöisessä farmissa ikinä. Luomu päätyy samalle teurastamolle ja se teurastusmenetelmä on sama, mutta luomussa se on parempi vaihtoehto ilman muuta. Siellä on tiettyjä vaikka tilavaatimuksia, mutta se ei ratkaise sitä itselleni suurinta haastetta. Ja mitä tulee nurmien päästöön, täysin totta. Nurmi on todella tärkeä ja erilaisia kasveja, mitä Suomessa kasvatetaan, millä me sidotaan maahan hiiltä. Ja mä kuitenkin sanoin siinä, että se ei poista sitä ongelmaa, että lehmän liha on Suomessa eniten päästöjä tuottava. Luonnonvarakeskus laskelmoi, että 26 hiilidioksidiekvivalenttia syntyy yhdestä kilosta nautaa. Ja tämä ei välttämättä kerro yhtään mitään, mutta sitten me verrataan muihin. Eli 26 on naudan kohdalla, kotimaisen naudan. Sitten on 3,4 on sian kohdalla, 2,4 on broilerin kohdalla, ja sitten päästään kasvipohjaisiin. Kauran kohdalla 0,8, tofun kohdalla 0,45, ja silloin me huomataan, että, okei, että se ero on tosi suuri, ja se on totta, että nurmi sitoo. Mutta se ei poista sitä suurinta ongelmaa naudan tuotannosta, joka on metaani. Ja kyllä meillä pitäisi olla perinnebiotoopeilla laidunnusta täysin samaa mieltä sun kanssa. Mutta me tarvitaan vain marginaaliosa niistä eläimistä, niin kuin lampaat ja niin kuin karja, mitä meillä yleisesti nyt on. Ja jälleen kerran ne voi saman aikaan olla totta, mutta me ei tarvita tämmöistä määrää nautoja, mitä me tällä hetkellä on. Ja musta jos sä haluat jatkaa vielä tästä, musta olisi tosi kiva tämän jälkeen. Ja aivan mahtavia kysymyksiä tai pointteja. Oliko vielä ainakin yksi ehti? Perällä taisi olla ensimmäisenä. Joo. Kiinnitin huomiota lehmien häirintäkäyttäytymiseen, että nehän saa rokotteita, että kuinka paljon ne saa ja mitä niissä on, että miten ne vaikuttaa sitten. Ja sitten toinen kysymys, että nythän on rehuihin alettu lisäämään bovaeria joka
Sain kiinni, joo. Niin. Mitäs näille rintamille? Joo. Kuinka monelle on tuttu tämä Bovaer? Muutamalle, joo. Bovaer on siis uusi semmoinen rehulisäaine, joka syötetään lehmälle, jotta tuottaisi vähemmän metaania. Tämänhetkisen tiedon mukaan siitä ei ole haittaa. Mä aina sanon, että kannattaa selvittää lisää. En itse sitä voi kommentoida. Mutta mitä tulee rokotteiden ja häiriökäyttäytymistä, niin niiden välillä ei ole yhteyttä sen takia, koska se häiriökäyttäytyminen tulee siitä, että eläin ei saa toimia niin kuin hänen aivot tarvitsee. Eli vaikka jos ihmisen laittaa tuohon niin kuin kaappiin ja sanotaan, että tässä on sulle ruoka, tässä on sulle puhelin, tässä on sulle VR-lasit, millä sä voit ajatella, että sä pääset juoksemaan, niin meidän aivot silti tarvii sen, että me saadaan ulkoilmaa, me saadaan sosiaalista kanssakäymistä ja siitä se tulee. Eli aivot tarvitsee enemmän kuin ne saa. Ehditäänkö yksi vielä ottaa? Joo, ehkä Kimmo sitten. Ole hyvä. Joo, mulla oli muutama pieni. No en. Tai siis kommentti siihen, kun sä sanoit, että sä oot huolissasi niistä teurastajista, että miten niiden mielen liikkii. Joo, mä olen kiinnostunut joo. Joo, no mä voin sanoa, että mä oon ollut innokas kalastaja ja tappanut paljon kaloja, eikä se ole minun heikkautta pätkääkään. Mä muistan, kun kerran yksi kaveri, joka ei ollut ikinä harrastanut, niin tuli ja ihmetteli kauheasti, kun mä teurastin siihen kalaa taivutin ja verestin ja torkossa. Ymmärrän sen pointin, mutta en ole huolissaan, kun meidän mielenterveys siinä mielessä. Saanko mä vastaan ennen kuin siirryt seuraavaan? Mun huolisuus tulee siis ei siitä, että mä olen siis itse kalastanut ja niin kuin, tappanut kaloja ja se huoli tulee siitä, että tutkimusten mukaan niin kuin eniten mielenterveyshuolta Suomessa on eläinlääkäreillä muun muassa ja maatilayrittäjillä. Ja kansainvälisesti teurastamotyöntekijöillä on niin suuri niin kuin työkiire, se on myös tosi fyysinen työ ja myös se on vähän eri kuin kalastus siinä mielessä, että jos sun tehtävä olisi kalastaa niin kuin uusi kala joka 30 sekuntia ja niin kuin teurastaa se, ja kannattaa muistaa, että kalat ei viesti meille samalla tavalla. Toisaalta ei kannata verrata teurastajan ja eläinlääkäriä, koska se taas sitten tunneperäisten eläinten kanssa, kotieläinten ja muiden kanssa on sitten lemmikkien kanssa tekemisissä ja näin poispäin. Mä puhun niin kuin tuotanto-olosuhteista. Mut joo, mäkin voisin rakastua johonkin kerpiin, joka tulee silleen. Mut sitten niin toinen asia oli se, että pihviä voidaan tehdä myöskin ihmisen kakista. Anteeksi, ihmisten ulosteesta. Okei. Se on mielenkiintoista, että Japanissa on tehty tällaisia. Eikö mitä on tehty? Pihviä. Aha, oho. Okei, en ole kuullut. Tämä oli uusi tieto. Ja sitten yksi kysymys tuli kerran vastaan, että kun joku oli oikein viimeisen päälle vegaani, kuinka vegaani, siellä on yksi loppujen lopuksi, mitä se ei missään nimessä syö. Kommentti oli se, millä on silmät. Millä on silmät? Joo, mutta mä oon sanonut ihan samaa, että se on aika simppeli, kun lapset kysyy multa, että mitä vegaani ei syö, niin mä sanon niille, kellä on silmät. Se tietenkin jää niin kuin maidolle ei ole silmiä, mutta lapset saa pointin. Sekin, mistä eläimistä me puhutaan, niin se tunnetaso niin heittelee hirveästi, ettei monikaan niin tykkää palaa siitä, että jos itikka tai kärpä. Ei tarkoita lehmäitikkaa, vaan siis tuollaista ihmisellä itikkaa. Totta kai. Niin tuossa noin tapetaan, mutta sitten kun alkaa menee vähän isommaksi, no rottakaan ei vielä ole sellainen, kun joku sanoo, että hyvä vaan kun tapoin. On kuulemma hemmetin hyvä rotta. En osaa kommentoida. Riku ja Tunna-ohjelmassa se oli Saimaan risteilyllä ja siellä se oli joku paivanottaa ja nousi. Voi jumma, näin hyvä. Otetaan sitten Timon kysymys vielä ainakin. Joo, mistä kirjan nimi? Siinä on se Rakas on ensimmäisenä ja se on mulle vähän imelä. Onko kirjalla aiempia nimiä? Niistä haluaisin kuulla ja mistä se Rakas siihen tuli. Se tulee siitä, että mä uskon, että kaikki meistä kokee, että Suomi on eläinrakkaiden ihmisten kansaa. Meillä on eläinten hyvinvointilaki, joka sanoo, että eläimille ei saa tuottaa turhaa kipua. Ja sitten samaan aikaan me mahdollistetaan niin kuin teurastus, me mahdollistetaan monia keinoja, millä me tuotetaan eläimille kipuja.
Ja se rakas tulee ihan siitä, kun mä puhun tosi paljon nuorten kanssa, mä käyn vierailemassa ja mä kysyn usealta, kuinka moni kokee, että on eläinrakas ihminen. Ja tyypillisesti kaikki viittaa. Ja se tulee siitä, että me ollaan eläinrakkaita ihmisiä, mutta sitten me syödään niitä eläimiä. Kukapa ei sanoisi, että lehmät on ihania, mutta silti me syödään heitä. Ja se tulee siitä. Nimiä on varmasti monia ja seuraava kirjan nimi onkin niin kuin kaikki, mitä et halunnut tietää ruuasta. Että nimiä voi keksiä kyllä. Ja mä saan kiinni, että jos ei koe, että eläin on rakas, niin ei se tunnukaan omalta. Onko meillä tässä vaiheessa aika lopussa? No mä sanoisin, että otetaan vielä nämä 2, mitkä on tuolla, mutta niiden pitää olla supernopeita. Eli Anna-Kaarina no mitä jos me tehdään näin, koska... Joo, ehkä tämän voi lopettaa tämän streamin nyt. Tehdään näin,